Tervetuloa tämän kanavan videoon. Nyt olisi Vartola asiaa ja nyt puhutaan Ilveksestä ja tästä liigakaudesta ja miten se mun mielestä on onnistunut. Mä oon suuri Ilves-fani ja mä oon ollut pienestä pojasta asti kiinnostunut katselemaan kiekkoa ja seuraan sitä tosi tarkasti ja tässä on nyt mun mielipiteet tästä kuluneesta kaudesta. Mulla oli suuret odotukset, kun Ilves lähti tähän kauteen, koska Hölö sai rakentaa rauhassa nyt sit joukkuetta ja oli kesäreenit ja Hölö sanoi silloin, että lähdettiin paremmista asetelmista ja niin mä uskoin itse, mutta sitten yllätti tosi paljon se, että miten se kausi sitten lähtikin käyntiin, että syksy oli tosi vaikeeta. Toki siinä syksyllä oli niin paljon noita poissaoloja ja loukkaantumisia, että Ilves ei oikein päässyt reenaamaan joukkueena kunnolla ja ketjut oli niin rikkonaisia, että sitä pyöriteltiin pelaajia ketjusta ketjuun, niin ymmärrän, että se oli tosi hankalaa silloin. Mutta harmittaa edelleen se, että menetettiin niin paljon pisteitä silloin syksyllä, että tämä hetkinen tilanne liigassa on se, että jos halutaan päästä sinne 4 parhaan joukkoon, niin nyt tarvitsisi saada pisteitä joka pelistä. Ja sen lisäksi siellä oli muutama joukkue, joka on pelannut vähemmän, oliko nyt 2 peliä vähemmän kuin meikäläiset. Niin siellä 4 parhaan joukossa on Jyppi, joka on pelannut 44 peliä ja KK 44 peliä ja me ollaan pelattu 46, eli nyt tulevan perjantain peli KK:ta vastaan on erityisen tärkeä, että se voitettaisiin, koska muuten KK saattaa päästä pikkusen karkuun pisteissä. Mutta niin kuin mä sanoin, 14 peliä jäljellä, jos mä oikein laskin, niin nyt tarvitsisi saada jokaisesta pelistä pisteitä ja enää ei ole ohipelejä, eikä saisi tulla näitä. Mutta nyt mä lähden tässä vähän arvostelemaan tätä Ilveksen pelaajia. Ja täytyy heti sanoa yksi pelaaja, mikä tulee mieleen, on Roope Taponen. Että ihan ihmekausi sinänsä, että se CHL-peli, niin se oli semmoinen suonenveto, että se veti siellä niitä nollapelejä ja Ilves voitti. Mutta se, mikä mielipide sitä CHL:stä on, että siellä ne joukkueet, jotka pelasivat Ilvestä vastaan, niin ei varmasti ollut ihan hirveästi motivaatiota pelata. Ja ne halusi ulos sarjasta, niin kuin on paljastunut, että kun se on niin kallista seuroille, niin Ilveksellä oli sitten vähän helpompi pelata niitä otteluita vastustajaa vastaan. Mutta sitten taas liigassa Taposella ei niin kuin onnistunut ollenkaan ja meni helppoja. Ja nyt kun se vuokrattiin toiseen seuraan, niin mun mielestä se oli hyvä liike ihan Taposelle ja toivottavasti saa peliaikaa siellä. Mutta sitten mä lähden puhumaan tästä Mantas Armaalisesta, joka Ruotsista meille palkattiin. Niin eka peli oli semmonen, että ei ihan voin satavarmaksi sanoa, että tuleeko tästä Armaaliksen pelistä mitään, mutta nyt se on osoittanut kyllä huippuhankinnaksi meidän joukkueeseen, että täydentää hyvin Pavlattia ja melkein voisi sanoa, että siinä meidän ykkösmaalivahdin materiaalia, koska Pavlattila jotenkin heittelee se taso pelistä peliin ja ne etukulmat, mä en ymmärrä, siis se on se maalivahdin tehtävä ottaa se etukulma ja etukulmasta menee vetoja. Sitten toisekseen se on ollut ihan järkyttävää se määrä, kuinka me on ensimmäisessä erässä ensimmäinen laukaus on mennyt sisään. Mutta sitten täytyy myös sanoa tuosta Ilveksen puolustuksesta, että se oli siitä syksystä pitkään ihan hakuteillä ja paljon kuljetettiin kiekkoa yksin ja menetettiin niitä tilanteita ja tietenkin se Hölön pelitapa nyt ei ollut ihan selkeä jokaiselle ja se Hölön pelitapa on semmoinen, että jokaisen pelaajan pitää ajatuksen tasolla pysyä mukana siinä pelissä ja sijoittua juuri oikein, koska siinä pitää luottaa siihen, että ne kaverit on lähellä ja niissä paikoissa, kun syötetään. Mutta se, että mitä sanottiin, että Hölö pyrkii sellaiseen nopeeseen peliin, niin mun mielestä se, että kun pelataan viisikkona ja mennään päädystä päätyyn, niin silloin se nopeus katoaa sitä pelistä. Ja Hölön pelitapa on semmoinen, että jos se onnistuu täysin, niin sehän on tosi ihanaa katteltavaa. Ja joukkueen pitää pelata melkein sanotaan suoraan automaatilla. Että jokainen tietää, missä on pelaajat ja tästä hyvä esimerkki voidaan nyt puhua tästä meidän ykköspisteiden tekijästä on Lukas Jasek. Siis aivan mieletön peliäly ja syöttää sellaisia räipelättyjä ja sitten no look päässä ja ei kato edes missä pelaaja on, vaan syöttää vaan tai en tiedä minkälaiset silmät siellä selässä on, mutta siis ihan järkyttävän hienoa peliä ja se, että se saa paljon peliaikaa, niin se on vaan hyvä juttu. Sitten täytyy nostaa tämä meidän legendaarinen ruotsalainen Johanssoni, että siis niin vaarallinen lämäri ja veto ja ranne sieltä viivasta ja täytyy olla onnellinen, että hän pelaa Ilveksessä ja toivottavasti playoffeissa iskee niitä tärkeitä maaleja. Ja sitten täytyy nostaa tämän kauden hankinnat Luke Henman, kanamies. Piristysruiske Ilvekseen, että alkoi se vähän hitaasti, mutta tietenkin tämä liiga on vähän erilainen siihen liigaan, mitä hän aikaisemmin pelasi. Niin kesti vähän lämmetä, niin kyllä hänestä meille paljon iloa, mitä tulee tuleviin playoff-peleihin ja liigan loppusuoralle. Ja
sitten Jens Lööke vihdoinkin, Jävlenpukki on herännyt tähän peliin. Sitä odotettiin koko syksy, että koska Lööke toisi sitä lääkettä siihen peliin ja nyt se näyttää, että Lööke alkaa sieltä herää ja sitten täytyy myös puhua tuosta Mäntykivestä, että pitkään saatiin Mäntykiveltäkin odottaa niitä maaleja ja sitä heräämistä, niin onneksi nyt näyttää kevään merkkejä myös meidän Mäntykivellä, että nyt on niitä huhuja kuullut, että Mäntykivi on lähdössä ensi kaudeksi jonnekin muualle, niin se on vähän surullista, että se on yksi tärkeimmistä Ilves-pelaajista ollut pidemmän aikaa ja koko ajan enemmän saanut kasvua ja parannettua sitä peliä. Ja sitten täytyy tästä meidän hymypojasta sanoa tämä Matic Török. Siis ihan älytön pistemies ja melkein sen syksyn kauden ajan oli se pelaaja, joka piti meitä pinnalla. Ja ei voi muuta kuin taputtaa hänen suorituksella ja toivon vaan, että nyt loppukausi menee yhtä mallikkaasti ja playoffeissa tuo sitä hyvää meininkiä sinne peliin ja on luultavasti tärkeä pelaaja silloin. Ja sitten täytyy tästä Kiekko Espoo hankinnasta Gwenville Peter, että eihän me ollaan nähty sitä, kun oliko se nyt yhdessä pelissä vasta, ei kun parissa pelissä, niin vielä ei ole sitä vahvinta näyttöä tullut siinä, mutta ei häntä turhaa varmaan kutsuta pistolpeteksi, niin mä luulen, että sieltä tulee vielä niitä tehoja. Ja ainakin luo sitä vaaraa ja sitten on mahdollista käyttää ylivoimassa. Ja sitten täytyy Erik Borista sanoa, että ihan mieletön joukkuejohtaja. Ja se, että vaikka joukkueella menisi huonosti, niin aina erottaa Borin sieltä, että Bori yrittää täysillä. Ja ei välttämättä herkuttele niin paljon maaleilla, mutta tällä kaudella tehnyt kyllä ennätyksen siinäkin ja pisteissä. Mutta hän on tärkeä runkopelaaja. Sitten mä odottaisin Ratiselta vielä vähän enemmän pisteitä, mutta kyllä Ratinen niitä nyt on tehnyt ja näyttänyt niitä merkkejä siitä, että Ratiritirallaa ja niin poispäin. Sitten täytyy sanoa tuosta Olli Palolasta, että mä olin tosi onnellinen silloin, kun Palola liittyi tähän meidän Ilves-joukkueeseen, että seuran oma poika takaisin vähän vanhemmalla iällä ja onnistui siinä heti ekassa pelissä ja itse asiassa taisiko olla niin, että onnistui toisessakin pelissä. Ja siis todella taitava pelaaja, peliäly oli kunnossa ja se oli niin harmittava se sen loukkaantuminen, että nyt näyttää siltä, että Palola on pois pelistä, niin oli hyvä toi Gwenville hankinta sen suhteen, että me tarvitaan täydennystä, kun Sveikovskikin sitten vaihtokaupattiin Kiekko Espoossa ja kaikkea hyvää Sveille, että Svein on ollut älyttömän sympaattinen pelaaja ja kaikkea hyvää hänelle, vaikka tällä kaudella nyt Ilveksessä nyt ei ole sillain onnistunut. Sitten Arttu Pelli, niin täytyy sanoa, että potentiaalia on pirusti ja välillä se väläyttää kyllä, mutta vielä ei ihan ole tuonut sitä täyttä potentiaalia Ilveksessä. Tietenkin ihan mahtava puolustaja tällä kaudella, ettei paljon hänen aikana miinusta tullut, niin hyvä pelaaja Ilvekseen. Mutta mä en nyt tässä ihan jokaista Ilves-pelaajaa nosta, koska Ilveksessä nyt tällä hetkellä on paljon onnistujia. Mutta täytyy nyt mainita Klimberg, että se on harmi, että Klimbergiltä lähti niin monta kuukautta peliaikaa loukkaantumisen takia. Ja toivon todella, että hän saa sitä pelistä kiinni ennen näitä playoffeja. Mutta nyt täytyy nostaa esiin Ilveksen sankarit. TTM, Timiteuho Markkola, Emil Laurel, Jiko Laitinen, Tukio Ossi, siis nämä meidän nuorukaiset. Ne piti Ilvestä silloin pystyssä, kun me tarvittiin pelaajia ja kun oli niitä sairaslomia ja loukkaantumisia, niin meidän A-junioreista saatiin paljon voimaa ja voitettiin niitä tärkeitä pelejä silloin nuorison avulla. Niin kyllä me Ilves-yhtiössä saadaan olla tosi kiitollinen tällä meidän juniorituotannolla ja näille taitaville nuorille. Ja osa niistä saikin jatkopahvit ensi kaudelle ja sitä me tarvitaan, sitä nuorta rohkeita pelaajaa, jos halutaan pelata tällaista nopeata ja rohkeata kiekkoa. Mutta niin kuin mä sanoin siitä Ilveksen pelistä, että 14 peliä jäljellä ja tässä nyt ei hirveästi olisi aikaa enää harjoitella sitä pelitapaa. Et mä toivon todella, että se pelitapa alkaa pikkuhiljaa juurtua ja semmoinen tasaisuus löytyy, koska se tasaisuus edelleen puuttuu Ilvekseltä. Et välillä tulee sellaisia suonenvetopelejä, että tehdään 7 maalia ja voitetaan 7-1, sitten tulee turpaan 6-1. Että vaikeaa sanoa, että mistä se johtuu. Hölö varmaan tietää, että täytyy nyt luottaa äijään, että kaikki hoituu, mutta kyllä mä luulen, että kohti playoffeja kun mennään, niin tässä kiima vaan kasvaa ja pelitapa paranee sitä kautta. Mutta siinä kuitenkin täytyy ne realiteetit muistaa, että tässä nyt kaikki joukkue parantaa, että ei riitä vaan, että sä vähän parannat, vaan sun pitää parantaa enemmän kuin muut seurat. Huomenna olisi sitten kärkikamppailu, voisi sanoa, että KK ja Ilves on molemmat nyt 4 ottelun voittoputkessa ja Jouko Myrrä on saanut KK oikein kunnolla lentoon ja mä luulen, että KK menee tällä kaudella tosi pitkälle. Sanotaan nyt näin, että jos ei Ilvekselle sitä mitalia
kirkkainta mitalia tuu, niin toivottavasti se on KK tai Saipa. Mutta nyt käännetään katseet kohti perjantaita. Ja siellä nyt näyttäisi, että Ilves ja KK on kuntopuntari jakaa ykkös- ja kakkospaikan, että Ilves on toinen ja KK on ykkönen, että sitäkin kautta voidaan odottaa kyllä oikein tiukkaa matsia ja mielenkiintoista, koska siinä tavallaan iskee nyt kaksi erilaista pelitapaa yhteen, että Jouko Myrrän pelitapa on aina ollut sellaista suoraviivasta hyökkäämistä ja nopeata etenemistä, kun taas Ilveksen pelitapa on se kyllä nopeata ajoittain, mutta mennään viisikkona ja syötellään lyhyitä syöttöjä, eikä välttämättä aina tule niin nopeasti ne hyökkäykset sieltä. Jännä nähdä, että millä pelitavalla Ilves lähtee nyt kaataan KK:ta, mutta se on varma, että nyt kun pelataan kotona, niin me ollaan pelattu niin hyvin kotona tällä kaudella, että ei pelkoa siitä, että eikö Ilves pysty sitten haastamaan. Toivottavasti nyt joukkoja vaan latautuu oikein tähän peliin. Ja täytyy sanoa nyt sitten tulevasta playoffista se, että Ilveksellä olisi niin tärkeää saada se kotietu. Et kotona me pelataan hyvin ja se kotiyleisön tuki olisi niin tärkeä siinä playareissa, mutta täytyy nyt vähän muistella noita viime kausia, niin vaikka on ollut sitä kotietua, niin ne on sillä tavalla auttanut, että playerit on kuitenkin ihan eri pelejä. Mutta on ollut aikamoinen draamakausi kyllä, että syksyllä kyykättiin niin, että tuntui ihan keväältä ja nyt mä toivon tällä urheiluromantikkona, että kun se kausi näytti silloin syksyllä siltä, että ei tästä tule yhtään mitään, että jos nyt tulisi se kirkkain myös meille Ilvekseen, että kyllä mä sitten vuodetan kyyneleitä siinä kohtaa, kun se mestaruus sieltä tulee, kun se tulee. Mutta tähän ei mulla ollut mitään käsikirjoitusta, mä aika lailla päästäni puhuin näitä asioita ja sitä kautta pyrin tuomaan vähän sitä aitoutta tähän toimintaan, mutta tykkää tästä videosta, jos pidit tätä ihan viihdyttävänä ja mä varmaan tuun sit jatkossa tekemään näitä analyysejä Ilveksestä ja peleistä, jos tää video tästä etenee hyvin ja porukka tykkää, niin tätä sisältöä tulee lisää, eli kommentit ja tykkäykset ajaa sitä suuntaan, mitä kontenttia tällä kanavalla sitten tehdään. Ilves on rakas mulle ja mielelläni siitä sitten teen videoita. Mut kiitos kun katsoit ja vartoillaan seuraavaa jaksoa.